tärkein syy liikkumiseen oman terveytensä lisäksi on ilo? Ennaltaehkäisy kannattaa. Se on paljon halvempaa kuin seurausten kallis hoito. Tehdään seuraavasta polvesta terveempi kuin mitä itse olen. Meille syntyi huoli siitä, että liikkuuko nämä meidän nykyajan nuoriso tarpeeksi ja mitä niille tapahtuu sitten, kun ne kasvaa oikeasti isoiksi ja aikuisiksi. Vau syntyi itse asiassa tietynlaisena vastauksena tähän. Ja siinä haettiin sekä sitä, että saataisiin nämä nuoret liikkumaan, että sitten myös, että saataisiin nämä nuoret sosiaalisesti kasvamaan. Ja löytämään sitten ystäviä myöskin semmoisissa tilanteissa, jossa se ei muuten välttämättä ole ihan niin luontaista. Mun mielestä vau-toimintaa tarvitaan erityisesti maakunnissa, missä lapsilla ei ole samanlaisia mahdollisuuksia liikkua ehkä kuin jossain pääkaupunkiseudulla. Mun tyttö on tykännyt tosi paljon olla vau-kerhossa ja häntä on oikeastaan kannustanutkin siihen tosi paljon. Tämä on kauhean hauskaa toimintaa. Tämä saa itse liikkua ja näkee, kun lapset innostuu liikkumisesta ja tietää tekevänsä tosi tärkeää työtä. Monessa koulussa on liikuntakerhoja niille, jotka jo liikkuu. Mutta tämmöisiä kerhoja, joissa voi käydä kaikki, vaikka ei liikukaan tai ei ole harrastusta, niin tällaista toimintaa tarvitaan. Eli tämä toiminta on maksutonta lapsille. Rohkeasti vaan ja vaikka kaverin kanssa mukaan ja pitämään hauskaa. Täällä on kaikki kivoja juttuja, kaikki pelejä. Ja semmoista liikuntaa ja sitten semmoisia toimintaleikkejä. Ja kavereiden kanssa leikitään. Kannustetaan ja on kivoja pelejä. On valinnanvaraa, mitä itse haluaa tehdä. Aika paljon me on huomattu, että me on pystytty vastaamaan juuri niihin kysymyksiin, jotka meillä alun perin oli mielessä. Siis ihminen on sellainen jännä eläin. Jos se on tottunut liikkumaan jo nuorena, todennäköisesti jatkaa sitä myös vanhempana. Mutta jos ei, niin on erittäin paljon vaikeampaa aloittaa tämän sitten myöhemmin. Matalan kynnyksen toiminnasta on huutava pula. Meillä on paljon erilaista urheilujärjestötoimintaa, mutta aika monella ei ole mahdollisuutta enää maksaa niitä osallistumis- ja jäsenmaksuja. Tässä kohtaa tämmöiset yhteiset paikat, niin kuin koulumaailman yhteydessä toimiminen, on tärkeää. Ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, on ylipäätään iltapäivätoiminta koulun jälkeen. Ja tähän mun mielestä vau tuo aivan loistavan ratkaisun meille vanhemmille. On luotettu hyvät ammattitaitoiset vetäjät. Pystytään hyvin tälleen paikallisella tasolla sopimaan asioista. Vaun palvelulla on kasvot. Se ei ole mikään nettiportaali, vaan siellä on ihan oikeat ihmiset taustalla. Ihmiset, jotka oikeasti uskoo tähän toimintaan ja haluaa todella tehdä hyvää. Mä haluaisin sanoa sen, että toi ohjaaja on ihan sairaan kiva ja tänne kannattaa tulla. Kannattaa tulla wow-kerhoon, kun se on ihan paras. Kannattaa tulla. Tää on hauska ja täällä voi tavata uusia kavereita. Todellakin kannattaa tulla, koska se on maailman paras liikuntakerho. Meihin on tehnyt vaikutuksen tämä tällainen tietyn tyyppinen mutkattomuus ja byrokratian vähäisyys ja se, että tässä on selkeästi niin kuin kohderyhmä tiedossa ja nähdään selkeästi, että mitä sillä panostuksella saadaan aikaiseksi. Ja meillä on paljon ihmisiä, joilla on paljon lapsia. Et siinä mielessä tämä on relevantti myös meidän työntekijöille. Tämä on hyvin helppo monistaa joka puolelle maata. Lapset tykkää samanlaisista asioista oikeastaan maasta riippumatta ja kunnasta riippumatta, niin se kannattaa ehdottomasti nyt, jos se on hyväksi todettu, niin käyttää hyödyksi koko Suomen osalta. Vau-toiminta todella vastaa meidän tämän hetken suuriin haasteisiin, lasten terveyteen ja lasten hyvinvointiin. Ja se, että tällaisia mahdollisuuksia tarjotaan kaikille lapsille sosioekonomista asemasta riippumatta, se on todella tärkeä. Kysymys on sekä fyysisestä terveydestä että lasten sosiaalisista taidoista, yhdessäolosta, viihtymisestä.